Täällä eduskunnassa on varsinkin näin aamulla todella rauhallista, mutta turvallisuusriskeihin ei voida enää suhtautua täälläkään naivisti. Verkkoutisten haastattelussa eduskunnan uusi pääsihteeri Antti Peltari, suojelupoliisin entinen päällikkö. Aloitit vuodenvaihteessa eduskunnan pääsihteerinä ja sitä ennen työskentellä yli 10 vuotta suojelupoliisin päällikkönä. Miltä on tuntunut palata tänne eduskuntaan tähän virkaan, näihin saappaisiin? Mikä tässä on kenties yllättänyt eniten? No, ehkä erityisiä yllätyksiä. Talo on tuttu, lähes 20 vuoden takaa. ja Tietää hieno, hieno työpaikka. Tällä pääsee tavallaan suomalaisen demokraattia ja politiikkaa katsomaan aitiopaikalta. Mutta jos ajattelee tätä työnkuvaa suojelupoliisissa, oli paljon tekemisissä kansallisen turvallisuuden, vakoilun ja tämän, tämän, tyyppisten asioiden kanssa, miltä on tuntunut täällä eduskunnassa? Istut aika paljon tuolla täysistunnoissa, onko se käynyt tylsäksi? Ei ole käynyt tylsäksi ja vaihtelu aina virkistää. Se supon oli kuitenkin niin pitkä, että siinä tuolta ehti jo nähdä sitä tarpeeksi, sanotaanko näin. No, Suomen turvallisuusympäristö on muuttunut, voi sanoa, aika suoraankin radikaalisti viime vuosien aikana. Miten se on käytännössä näkynyt täällä eduskunnan työssä? No eduskunnassakin, niin kaikkialla Suomessa, varmaan nämä turvallisuuskysymykset otetaan, otetaan niin vakavammin ja mietitään varautumista ja turvallisuuteen liittyviä asioita. Tietenkin haluamme säilyttää eduskunnan paikkana, jonne suomalaiset voivat tulla, tulla seuraamaan vierailemaan seuraamaan istuntia. Eli tämäkin on tärkeä arvo. No minkälaisia käytännön turvallisuushaasteita ehkä tähän liittyy? Mitä pitäisi vielä parantaa? No se ehkä niin kuin kaikkialla Suomessa tavallaan tämä avoimuuden ja turvallisuuden tasapainon säilyttäminen ja sen, sen löytäminen. Mm. No, eduskunnan yleisölehterilläkin on nähty viime aikoina levottomuuksia. Marraskuussa siellä järjestettiin palestin aiheinen mielenosoitus, jossa oli lippuja mukana ja joulukuussa sieltä heitettiin leikkirahaa. Miten tällaisiin asioihin pitäisi jatkossa varautua, jotta tällaisia ei tapahtuisi? No totta kai näihin varaudutaan. Mietitään niitä keinoja, joilla turvallisuutta voidaan parantaa ja säilyttää ja samalla tosiaan edelleenkin mielestäni täytyy olla mahdollista päästä seuraamaan täysistyntöä tuolta lehteeltä. Mutta minkälaisia käytännön keinoja? Tässä on julkisuudessa on puhuttu mm. esimerkiksi tällaisista, että pitäisikö sinne laittaa pleksit, ettei sieltä pystyisi mitään heittämään. mitä konkreettisia Käytännössä asioita Käytännössä keinoja siellä on tehty niin, että sinne enää ei, ihmiset eivät saa vielä laukkoita muita kantamuksia. Se on käytännön seikka, mikä on nyt jo muuttunut. Tarvitaanko jotain lisätoimia vielä? No näitä täällä nyt harkitaan ja mietitään tosiaan se, että tämä avoimus, avoimus, tuolta, politiikan avoimuus säilyttää. No helmikuussa tiedotitte virkamiehen pidättämisestä liittyen turvallisuusselvitysasiakirjojen käsittelyyn. Keskusrikospoliisi tutkii yhä tätä asiaa. Mitä lisätietoa voit kertoa tässä vaiheessa tapauksesta? No oikeastaan ei tässä vaiheessa ole paljon lisätietoa. KRP tiedottaa tästä tutkinnasta. Ja sehän tosiaan liittyy näiden turvallisuusselvitysmenettelyyn liittyen asiakirjojen säilyttämiseen. Siinähän tutkitaan tietosuojarikosta ja, ja virkavallisuuden rikkomista. Ja tämä ei ilmeisesti koske kansanedustajia. Se ei on, se on, no ennen kaikkea se on tuota, eduskunnan ja tällaisia yhteistyökumppaneita, mitkä, mitkä täällä tekevät ovat tehneet töitä. Eli on normaalia turvallisuusselvityksen kohteita. Suomessahan ei kansanystäistä tehdä turvallisuusselvityksiä. Mediatietojen mukaan tässä tämä liittyy siihen, kun täällä eduskunnassa silloin tehtiin aikoinaan remonttia ja, tai, tai, remonttia tässä ulkopuolella ja, ja, siinä sitten, sitten ihmisille tehtiin turvallisuusselvityksiä, niin onko näin, että näitä tietoja on sitten Joo, no eduskunnassa nykyään tehdä aika kattavasti turvallisuusselvityksiä niin kuin kaikkialla yhteiskunnassa, mikä on mielestäni hyvä asia. Mm -hmm. Ja tämä tuli sitten tutkinnan yhteydessä sitten ilmi täällä eduskunnassa? Tämä tuli esille eduskunnan omassa sisäisessä valvonnassa. No jos loppuu vielä summais, niin minkälaisia keskeisiä ajatuksia itselläsi on siitä, että miten eduskunta, eduskunta voisi olla jatkossa sekä avoin että turvallinen paikka, jonne ihmiset voivat tulla ja jossa kansanedustajat voivat tehdä töitään. tämä on sellainen arvo Suomessa, että Suomessa poliitikot ja, päättäjät voivat aika vapaasti liikkua, liikkua kansan keskuudessa. Ja tosiaan tätä samaa periaatetta minusta täällä eduskunnassa täytyy pystyä noudattamaan. Totta kai tänä aikana turvallisuus täytyy ottaa vakavasti ja miettiä niitä jolla, tämä eduskunnan turvallisuus voidaan taata. Mutta tulkitsenko oikein, että tällä hetkellä turvallisuustilanne on suhteellisen hyvällä tasolla, kun on ja tehty jotain Tätä tietenkin, ja... tietenkin koko ajan seurataan. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.